kaikille ja tervetuloa. Mun nimi on Heli. Tämä on toinen tunti. Tänään harjoittelemme tervehtimistä. At first we are gonna learn some phrases and then we'll rehearse in conversations. Hei, moi and terve. Common greetings in Finland when you wanna say hi. Hey is the most common one. You can say hey to everybody, like the cashier in the store or every stranger you meet. And moi and terve are a bit more common when you meet someone you already know. And there are like tens of other greetings that you can say. You can hear moro or something else. And if someone says to you moro, you just reply moro. But these are the ones that you can use. Hei, moi, terve. Hyvää huomenta means good morning. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. But we normally don't say hyvää in the beginning. Just like you can say morning, we just say huomenta. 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 And we say huomenta probably before 10 a.m. Some might say before 9 a.m. And after that we say hyvää aamupäivää. Hyvää aamupäivää. Hyvää aamupäivää. And perhaps even more common huomentapäivää. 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 Huomenta means morning and päivää means good day, so it's huomentapäivää, huomentapäivää. And we say that before noon. Hyvää päivää means good day. And we say this after 10 a.m. or 12 p.m. It depends because some people don't like saying huomenta päivää. They just say päivää. So they go from morning to saying päivää. But it really depends and you can say päivää almost any time of the day. So let's rehearse. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Or just päivää. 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 Hyvää iltapäivää. Iltapäivää. Means good afternoon. And iltapäivä is from 12 p.m. to 6 p.m. And you can say iltapäivää. But it's also okay just to say päivää, so it really depends, but some people use iltapäivää, so hyvää iltapäivää, hyvää iltapäivää, iltapäivää, hyvää iltapäivää. Hyvää iltaa means good evening, iltaa, hyvää iltaa. And this you can say after maybe 5 p.m. until you go to bed. You can say iltaa. Hyvää iltaa. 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 Hyvää yötä. Öitää means good night. And this you say only when you are going to sleep. So if it's nighttime and you meet a friend, you don't say hyvää yötä, because that would mean that you are going to sleep. You say iltaa. So hyvää yötä is good night. Hyvää yötä.
Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Or just öitä. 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 Mitä sulle kuuluu? Means, how are you? And in written language is it's mitä sinulle kuuluu? Mitä sinulle kuuluu? But nobody actually says it like that. They say mitä sulle kuuluu? Or mitä sulle kuuluu? Like there would be two S's. Mitä sulle kuuluu? Mitä sulle kuuluu? Mitä sulle kuuluu? Mitä sulle kuuluu? And if you are talking to an older person or to a group of people or just to more than one, you say mitä teille kuuluu? Mitä teille kuuluu? So, mitä sulle kuuluu? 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 And sometimes only mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Or mitä teille kuuluu? Mitä teille kuuluu? Mitä teille kuuluu? Mitä teille kuuluu? And there's also another saying, if you say like, what's up? Or how's it going? You say, miten sulla menee? Or just, miten menee? Miten sulla menee? Miten sulla menee? Miten sulla menee? Miten menee? Miten menee? Hei, miten menee? Miten menee? Miten menee? And then someone says to you, mitä sulle kuuluu? And you wanna say back, I'm fine, thanks, how are you? You can say, ihan hyvää, kiitos, mitä sulle? Ihan hyvää, kiitos, mitä sulle? Otsast, ihan hyvää, mitä sulle? Ihan hyvää, mitä sulle? Ihan hyvää, mitä sulle? Ihan hyvää, kiitos, mitä sulle? Ihan hyvää, kiitos, mitä sulle? And if you wanna say like really good thanks and how are you, if you are talking to an older person or to many people, you say oikein hyvää, kiitos, mitäs teille? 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 And these are also common responses, saying like, eipä ihmeempiä, meaning like, nothing much. Eipä ihmeempiä, ei ihmeempiä, ei ihmeempiä. Or just, ei mitään ihmeellistä, ei mitään ihmeellistä. Like, nothing special. So, eipä ihmeempiä, mitäs sulle? Ei mitään ihmeellistä, entäs sulle? So you can say mitäs or entäs. Entäs sulle? So let's go over again. Ihan hyvää, kiitos. Mitäs sulle? Ihan hyvää, kiitos. Mitäs sulle? Ihan hyvää, kiitos. Mitäs sulle? Oikein hyvää, kiitos. Mitäs teille? Oikein hyvää, kiitos. Mitäs teille? Oikein hyvää, kiitos. Mitäs teille? Ei ihmeempiä. Mitäs sulle?
Eipä ihmeempiä. Mitäs sulle? Ei ihmeempiä. Mitäs sulle? Eipä ihmeempiä. Mitäs sulle? Ei mitään ihmeellistä. Entäs sulle? Ei mitään ihmeellistä. Entäs sulle? Ei mitään ihmeellistä. Entäs sulle? And if someone says to you, miten menee? You answer a bit differently because it means like not how you are, it means how's it going. So you say, mites sulla? Mites sulla menee? Entäs sulla? So, ihan hyvin, kiitos. Mites sulla? Ihan hyvin, mites sulla? Oikein hyvin, kiitos. Mites teillä? Oikein hyvin, kiitos. Mites teillä? Ei ihmeintä. Mites sulla menee? Ei ihmeitä. Mites sulla menee? Ei ihmeitä. Mites sulla menee? And you can say, siinähän se. Siinähän se. Siinähän se. Siinähän se. Meaning like, there it goes. You say, how's it going? There it goes. I don't know what's the exact translation, but sometimes they say, siinähän se, or tässähän tämä. Tässähän tämä. Siinähän se. And you can say also, entäs sulla? Entäs sulla? So, ihan hyvin, kiitos. Mites sulla? Oikein hyvin, kiitos. Mites teillä? Ei ihmeitä. Mites sulla menee? Ei ihmeitä. Mites sulla menee? Ei ihmeitä. That means like nothing special. Ei ihmeitä. Mites sulla menee? Ei ihmeitä. Mites sulla menee? Siinähän se. Entäs sulla? Siinähän se. Entäs sulla? Siinähän se. Entäs sulla? Siinähän se. Entäs sulla? But what if I'm not well and someone is saying, mitä kuuluu? Or miten menee? And it's not feeling so good. How do you respond? Well, sometimes of course you just say like, ihan hyvää, kiitos. But you can actually say that you are not feeling so good. So you can say like, ei hyvää, meaning like not good, ei hyvää. And sometimes you say like, no nyt ei hyvää, meaning like, well, not, now not so good. No nyt ei hyvää. No nyt ei hyvää. Ei hyvää. But it kind of needs a bit like explaining why you are not so well. So if you add like, olen tosi kipeänä, meaning I'm really sick. Olen tosi kipeänä. Olen tosi kipeänä. And if they are asking, miten menee, you answer like, ei hyvin. No nyt ei hyvin. Well, not now well, meaning. So, no nyt ei hyvää. No nyt ei hyvää. No nyt ei hyvää. Or, no nyt ei hyvin. No nyt ei hyvin. No nyt ei hyvin. Mikä sun nimi on? Means, what's your name? And it would actually be in written language, mikä sinun nimesi on? Mikä sinun nimesi on? But nobody asks it like that. They say like, mikä sun nimi on? Or, mikä sun nimi on? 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 And when you want to respond, my name is, in written language it would be, minun nimeni on. But nobody says it.
Visei, mun nimi on Heli. Or they just say, mä oon Heli. Meaning like, I'm Heli. So, what's your name? Mikäs sun nimi on? And you answer, mun nimi on. Mä oon. Hauska tutustua means nice to meet you, but we don't actually never say that in Finland, so you don't have to learn that. When you meet new people, you just introduce yourself like, hey, mun nimi on Heli, and then you shake hands, and at the same time, the other person responds like, hey, Hanna, saying her own name. So, hey, mun nimi on Heli, hey, Hanna. But we don't say, hauska tutustua, which is probably one of the phrases that they teach you when you are trying to learn Finnish. But when we, after that, if we talk to each other or we are in a party, and when we are leaving and we are saying goodbye, then we might say to this person that we have met for the first time, we could say, oli kiva tavata, meaning the same, like, it was nice to meet you. Oli kiva tavata. Or we can say, olipa kiva nähdä, and that means like, it was nice to see you. And we can say that to our friends that we see all the time. We can say, olipa kiva nähdä. And to that you respond, no niin oli, or niin olikin, which means like, yes, it was nice to meet you. So we say, oli kiva tavata. Olipa kiva nähdä. No niin oli. Niin olikin. So what do we say when we want to say bye? We say hey, or moi moi, or heippa, or moikka. And if we want to say like bye to your all, we say hei vaan kaikille. So hei, moi, heippa, moikka, hei vaan kaikille. Hei kaikille! Nähdään means see you. Nähdään. Or you can say like more informally, palataan, which means like we'll meet again. Palataan.
Palataan. Palataan. And if you wanna say see you tomorrow, it's huomiseen. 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 And näkemiin means goodbye. Näkemiin. Näkemiin. It's more formal and you don't normally say that if you are meeting your friends. And saying goes with hyvästi, which that means like farewell. You might say hyvästi if you are like really angry and you are leaving and meaning like we'll never meet again. Hyvästi. But what you want to use is nähdään, palataan, huomiseen, and maybe sometimes in formal situations, näkemiin. Mukavaa päivän jatkoa means have a nice day. And you might hear that, for instance, if you are leaving a store, the cashier might say to you, mukavaa päivän jatkoa. Mukavaa päivän jatkoa. Mukavaa päivän jatkoa. Mukavaa päivän jatkoa. And if you wanna say have a nice summer, you can say hyvää kesän jatkoa. Hyvää kesän jatkoa. Hyvää kesän jatkoa. Hyvää kesän jatkoa. Kesä means summer. So hyvää kesän jatkoa. Hyvää kesän jatkoa. Hyvää kesän jatkoa. Or just hyvää kesää. Hyvää kesää means also like have a nice summer. Hyvää kesää. Hyvää kesää. And if you wanna wish like happy holidays, like have a nice holiday, you can say hyvää loman jatkoa. Hyvää loman jatkoa. Hyvää loman jatkoa. Or just hyvää lomaa. Hyvää lomaa means have a nice holiday. Hyvää lomaa. Hyvää lomaa. Hyvää lomaa. And if you wanna say like I wish you all the best, you can say kaikkea hyvää teille. Kaikkea hyvää teille. That's a bit more formal, or if you are talking to the to an older person, you say teille. Kaikkea hyvää teille. Kaikkea hyvää teille. Kaikkea hyvää teille. Kaikkea hyvää teille. And when you want to respond, when someone has said to you, mukavaa päivän jatkoa, hyvää kesän jatkoa, hyvää loman jatkoa, or kaikkea hyvää teille, you respond, kiitos samoin, meaning like, thanks you too. Kiitos samoin. Kiitos samoin. Kiitos samoin. So, have a nice day. Mukavaa päivän jatkoa. Have a nice summer. Hyvää kesän jatkoa. Have a nice holiday. Hyvää loman jatkoa. I wish you all the best. Kaikkea hyvää teille. Kiitos samoin. Thanks you too. Kiitos samoin. Kiitos samoin. Now two friends meet on the street. Moi Maria. Moi. Mitäs sulle kuuluu? Ihan hyvää, kiitos. Mitäs sulle? Eipä ihmeempiä. Oli kiva nähdä. No niin oli. Palataan. Moikka. Moikka. Moi Maria. Moi. Mitäs sulle kuuluu? Ihan hyvää, kiitos. Mitäs sulle? Eipä ihmeempiä. Oli kiva nähdä. No niin oli. Palataan. Moikka. Moikka. Again two friends meet on the street. Terve, Ville. Terve. Miten menee? Ei ihmeitä, siinähän se. Mites sulla? Ihan hyvin.
Hyvää kesän jatkoa. Kiitos samoin. Nähdään. Nähdään. Terve, Ville. Terve. Miten menee? Ei ihmeitä. Siinähän se. Mites sulla? Ihan hyvin. Hyvää kesän jatkoa. Kiitos samoin. Nähdään. Nähdään. And now Maria goes to a party. Hei, tervetuloa. Mun nimi on Heli. Hei, Maria. Mitä sulle kuuluu? Kiitos, ihan hyvää. Entä sulle? Ihan hyvää, kiitos. Oli kiva tavata. No niin oli. Hei hei. Hei hei. Hei, tervetuloa. Mun nimi on Heli. Hei, Maria. Mitä sulle kuuluu? Kiitos, ihan hyvää. Entä sulle? Ihan hyvää, kiitos. Oli kiva tavata. No niin oli. Hei hei. Hei hei. And now two grannies meet. Hyvää päivää. Päivää. Mitä teille kuuluu? Oikein hyvää, kiitos. Entä teille? Hyvää, kiitos. Olipa kiva jutella. Niin olikin. Näkemiin. Näkemiin. Hyvää päivää. Päivää. Mitä teille kuuluu? Oikein hyvää, kiitos. Entä teille? Hyvää, kiitos. Olipa kiva jutella. Niin olikin. Näkemiin. Näkemiin. And now two friends are texting. Huomenta. Mitä sulle kuuluu? Huomenta. No nyt ei hyvää. Olen tosi kipeänä. Voi ei. Pikaista paranemista. Kiitos. Palataan, kun olet terve. Palataan. Here, pikaista paranemista means I wish you will get better soon. Because the other friend was saying, olen tosi kipeänä, I'm really sick. And palataan, kun olet terve, means that let's get back to this when you are healthy. So, huomenta, mitä sulle kuuluu? Huomenta, no nyt ei hyvää. Olen tosi kipeänä. Voi ei. Pikaista paranemista. Kiitos. Palataan, kun olet terve. Palataan. Thank you for watching. I hope you enjoyed. The next lesson is about important phrases. See you soon.